Antti Aalto, 113,5 metriä. Osaatko analysoida itse, että miksi jäi metrejä uupumaan? No en kyllä osaa itässä sanoa, että en tiedä. Se vielä pitää katsoa tuo videolta, että miltä se hyppy näytti, mutta vaikea sanoa tässä vaiheessa. No luultavasti ei riitä toiselle kierrokselle, niin milläs eväillä sitten huomiseen? No ei siinä mitään, samoilla eväillä loppuus on, että ei siinä, lähdetään tästä sitten keskittyä huomiseen. Kiitos. Jarkko Määttä, 111,5 metriä, mitä sanot hypystä? No puristusta tuli, että ei sanoa semmoista hyvää tuntumaa tuohon hyppyyn. No milläs petrataan huomiselle? No ei puristeta.